aika lähellä. Erinomaisena sellaisena. Mitä te nyt soitatte? Suloinen myrkyn keittäjä. Se on täydellistä palvelua. Ja vähillä riveillä ja niin edelleen. Niin mikä on sitten se toinen kappale, jonka te esitette? TV:n kokoinen haitari. Niitähän on monen kokoisia tänään. Tyvelkin tie, noin minun puoli.
sulle jotain, mikä kerran lopettuu. Sä suota uutta toivot, saitan hymy huulet.